Siellä on video, missä se lukee Jesse Pynnösen koiran kissan veljen postauksen Jesse Pynnösen. Jesse Pynnönen paskantaa muovipusseihin. Kotterilla Toijalan Abdulle. Laitetaan ihan täyteen. Paljon sinne menee? 2,77 €. Tässä on 2,5 L tanko. Sillä ajaa Toijalaan ja takaisin. Meillä on tässä näin tauko menossa. Kylmää vettä. Tää on ollut jääkaapissa. Ihan jumalattoman kylmää. Mikä on Arsi sun outfit? Paljon se maksaa? Kaikki ilmasta. Mitä lukee paidassa? Drugs, Walt Dealer ja sit rippinen mikkihiiri. Little kengät, 6 sukat. Kato, niissä on 6, bro. Mulla on äidin hanskat toisessa kädessä. Ja sit toisessa kädessä on semmonen hanska, mikä on oikeesti lämmin. Mut mä en löytänyt tän toista paria. Arsi. Häh? Miksi? En kyllä tiiä. Mondo leipo, nyt me mennään 70cc skootterilla Toijalaan. Täällä näin Arsin kyydissä. Ei tuu liekkiä, ei tuu mutkasta liekkiä. Valkeakoskia Jajermoilla, mikäs täällä paukuttelee? Sieltä tulee ihan selvästi MP-poliisi. Koittaa kuumottaa, toi on kyllä vittu toi pysäyttää meidät. Vittu se oli rekkapoliisi. Missä me ollaan? 5 numeron siltä kahvilalla. Kerro mitä tälle on tehty. 70. Tän voi ostaa. Deskissä on linkki, sieltä saa ostettua tän. Jee. Kytät MP-poliisi. Olemme saapuneet tänne. Meillä on tänään ruokana 2 banaania. Arsi, nyt me arvostellaan banaani. Tiedättekö, että me ollaan apinoit. Kattokaa meitä, meillä on isot korvat. Me kiipeillään puissa. Miten sä avaat? Tai mä oon apina, mä osaan avaa, että hyvin mä vaan tsh. Sit mä otan tän kokonaan täältä pois. Saatko sä Arsi kokonaisen banaanin sun suuhun? Kyllä. Arsi on hyvä homo. Kokonaisen banaanin saa menettyä sisään. Mun pitää alkaa opettelemaan mieleen naki kokonaisina ja sitten tiedätkö laittaa keuhkosta kunnon paine ja alkaa ampua niitä. Sä oot Arsi sairas ihminen. Ootsä miettinyt, että mitä tapahtuisi, jos sä menisit kaverin kanssa saunaan ja sitten sulla ja sieltä sun kaverit vois sama. En oo kyllä miettinyt, vaikka oot muutaman kerran kysynyt. No okei, nyt tulee se bisnesidea. Eli me perustetaan semmonen nettisivu, jonka nimi on Connect. Ja se yhdistää ihmisten. Sä pistät sinne kuvan tyyli 4 eri kulmasta, silleen yltä, sivulta ja sitten alta. Ja sitten semmonen AI-robotti laskee, että minkälainen sulla on. Ja sitten etsii samanlaisen sieltä tietokannasta. Mahdollisimman samanlaisen. Ja sitten pystytte niin ottaa teidän yhteystiedot. Ja sitten sulla on kaveri, millä on sama. Mieti sitä. Sulla olisi kaveri, jolla on sama. Nyt mä servaan semmoisen yhden jäbän nimeltä Jesse Pynnönen. Mä kuulin, että Jusu 2, joka en ole mä, sen on varmasti mä, se ei ole varmasti mun kanava, missä mä vaihdan itse Gromin vilkkuja. Siellä on video, missä se lukee Jesse Pynnösen koiran kissan veljen postauksen Jesse Pynnösestä. Se postasi ylilaudalle sen. Niin se löysi sieltä, että Jesse Pynnönen paskantaa muovipusseihin. Sitten pyörittää niitä ja linkoo ne parvekkeelta ihmisiä päin. Pynnösen on kuultu myös roikkuvan ristiinnaulittuna katosta. Pynnösellä on myös punainen valo silmissään. On kuoleman yön soturi. Kastettiin alkoholissa. On antikristuksen ruumiillistuma. On vihan kylväjä. Mut tässä on meidän exposakset tältä kertaa. Tilatkaa mun kanava ja... Mieti sitä. Se on aika kova. Mieti, että Jesse Pynnönen tekee niin. Se kuuntelee myös siis... puheita. Sen saksalaisen toisen maailmansodan aikana tapahtuneen sen johtajan. Niitä puheita takaperi. Jalla jostain Jesse Pynnösen huone istuisi tässä. Ja mitä se kuuntelee sen radiosta? Geimaa tässä ja se kuuntelee Spotifysta silleen. Näin se tapahtui. Noin Jesse Pynnönen tekee sen huoneessa. Mieti sitä. Tuoksuu palanukki. 158. Saan mä
hörpy yhdestä megiksestä. Eli tää on porvari megis, se maksaa enemmän, niin sen on pakko olla parempaa. Jep. Sitten vie jotain mässyä. Siis kuvitelkaa arsi läskinä. Pystyttekö kuvittelemaan tämän miehen läskinä, jos se jatkaisi noiden syömistä? Miten se pullentuisi? Se olisi niinku tosta enemmän eteenpäin. Niinku. Tohon asti olisi. Vaikeita valintoja nämä herkkujen miettiminen. Siis kaikki on hyvää, niin sillä se on niinku vaikeeta. Ei osaa päättää. Onko tämmöiset kuvauspaikat se syy, miksi poliisit on pysäyttänyt meidät jo kahdesti ja tullut kysymään, että mitä teette, tämä on epäilyttävä paikka? Hyvä paikka. Kaupasta tarttui mukaan megistä, red deviliä, megistä, vielä megistä ja vielä yksi megis. Sitten tämmönen hyvä, kova. Ja sitten oli vielä muuten, niin, oli vielä megistä. Niin tää toinen megis vielä. Mieti kun poliisit näkis tän, ne kattois, että siinä on joku jätkä kyyryssä maassa ja sit mä oon tälleen kepin takana. Kepin kanssa takana. Kelaa kun poliisit näkis tän.